se tuolla. Laita mennä. Moitta! Rikkala, tjerno. Mennä ketona. Mennä ketona, että mennä. Joo. Joo, tultiin kotiin ja kauppakassipäivä. Otsia vähän kuunnellaan ja tommonen levy. Ihan jees. Sitten tuli ostettua tämmönen Volta. UT7770. Pölynimuri, mikä toimii pölypusseilla tai ilman, ja ostin siihen tämmösiä eläinpusseja sitten. Pitää hajut ja muut paremmin. Se oli 150 imuri, oli 99 kodin ykkösessä, että semmoista. Siellä on hikiset vaatteet ja Menni hinaa. Joo, kauppakassin kimppu. Aloitellaan. Tuli tosta jääkaapista pari tasoa pyyhittyä ihan vaan muodon vuoksi. Rainbow Coffee. Kahvi. Rainbow marinoitu koipireisi. Se on aika jees. Tarjouksessa oli lohisuikaletta -30 €. Marabu Daimi. Ei oo katota syönyt pitkään aikaa, että no niin, minne hiljaa se. Sulaten juusto viipaleet. Perunat chalaatti. Vispi puuro. Mantsikka hilloa, jos pannukakkuu vääntäs taas. Ohut kalkkunaleikä. Kuten. Blåbandin pippurikastike. Niin, oli muuten S-Marketissa semmonen juttu, että ostin 4 lohkoperunaa, niin kuitessa oli 5. Joutu mennä huomauttamaan. Ostettiin vähän mausteita. Pizzamausteja. Sitten pieni herpomaare. Yrttitsuola vai mikä tää nyt on? Ei ole lisäaineita eikä natriumglutamaattia. Maito. Toinen maito. Salmiakki aakkoset. Eka pussi. Siellä onkin hirveä sotkava kulmassa. Extron. Pyttipannu. Golden Delicious omenaa. Hanamuna boksi. Kapanossi ja savupekoni. Iso paketti mantsikka olo.
viimeinen pussi. Siinä onkin sitten 4 bagia kuorotettu valkosipuli lohkoperunaa 2 ja kuorotettu lohkoperuna juustot chipuli niin taas 2. Hemmetin hyvin. Iltamässyt. Tex-Mexican PPQ tortilla chips. Sitten niitten kaa vedetään tota Rainbow tulista salsaa. Mieto on vähän liian mieto, että no. Fatseri kaurapahto leipä oli tarjouksessa. Sitten Rainbow hedelmä mysli ja se oli siinä. No. Siinä oli tämän päivän ostokset, kohta noin pakkaseen noin selät tosta ja näihin tunnelmiin. Täältä.